Mitä? On mulla rahaa. Ostaa kää nyt sit kokonaisemman. Mut ois tasan 2 kiloa niinku mä sanoin. Se ois 20 kiloa. Joo. Naisväki täynnä niin ottaa rahaa. Mä en näe rahaa tuossa. Okei. Nyljetään matikkaa, eikä ota tosta vähän paperia ensin. Jos tää menee oikein hyvin, niin ei tarvi kuin 2 kättä ja pala paperia. Eli kun nyljetään made, niin tonne sormi, etusormi tonne rintaivään taakse ja irrotetaan toi rintaiva. Voisi olla pikkusella sormiliikkeellä. Sama toiselta puolelta. Ja sitten samalla mennään nyt vatsaevien alle. Ja nyt meillä onkin parilla pikkuliikkeellä vatsaevät ja rintaevät on irrotettu. Seuraavaksi irrotetaan nahka niskasta, eli sormi läpi vaan tuolta niskanahan ja lihan välistä. Ja pitää repimään tuo nahka karstosta irti. Ja nythän meillä onkin toi matikka oikeastaan tuossa hollilla, että otetaan nahka pois. Kuiva paperi nahkaan kiinni ja sit vaan vedetään. Tällä hieman helposti. Se ei pistä myös hankkia. Otetaanko pää pois? Pää pois. Hyvä. Sitten otetaan maha auki. Kannattaa nostaa tuosta peräaukukohdalta ja nostaa tuota maha lihasta, ettei se riko toi veitsi sappea ja maksaa. Noin. Sitten voidaan irrottaa tosta noin kidukset. Noin. Sitten sisukset pois. Tääkin on tyttökala, tää on kutenut keväällä ja mädit on noin pienet enää. Kesäaikana ne kehittyy ja sitten ne on taas joskus siinä helmikuun aikana niin isoimmillaan ja on kutuaika. Otatko maksan mukaan? Eli otetaan sitten tuosta noin kaikki muut pois. Eli lähinnä tarkoitan näillä muilla vihreitä sappeja, jota olisi parempi olla rikkomatta, koska jos se hajoaa, se värjää tuon vihreäksi tuon koko maksan. Jos se nyt kuitenkin sattuu menemään rikki, niin ei se ole mikään hirveä katastrofi, koska sitten voidaan leikkaa tuosta maksasta irti semmoinen pikku osa, mikä se on värjännyt niin kuin just tässä. Ei tämä ole vaarallista. Voisi sanoa, että teitä oikeastaan vähän puoli tahalla, niin että pääsen näyttämään, miten se saa irti. Noin. Nyt se on korjattu. Ja nyt mä pyyhin välittömästi ton pöydän, että sitä ei tartu mihinkään. Sitten pää. Tuolta näkyy toi nikama. Selkänikama, ja siitä kun mennään nikaman kohdalta, työnnetään veitsi läpi, niin ei tarvii tapella. Se menee tolleen nätisti koko kalasta läpi. Jos sitä rupee tuosta selkänikama keskeltä katkomaan, niin sit tarvii jo sahaa tai jotain vastaavaa välinettä, koska toi mateen selkäranka on niin kova. Sitä ei kyllä oikein tavallisella veitsellä saa katkaistua. Nyt tässä on mitä luvattiin. Pannu valmis, made, maksa sisälle, kalapussi ja ei muuta kuin kalatulille. Otetaan vielä. Saadaan se silleen nätisti, että se ei sotki paikkaa. Voi vähän katsella ihmiset, kun kävelee tämä pussi kädessä, mutta menkää tekin. Tuossa on vetosolmoja.
Sitten on hyvä kantaa, ole hyvä.